seiskan yhteiskunnan luteen. Brassi, housu, suut ja liituraita kuteen. Terveisiä perseestä hieno. Kun niin vitun tykkö, että tässä jää Skyrimkin kakkoseksi. No niin, ja tervetuloa ihmiset pelailemaan sitä, mitä lupailin tuossa aikaisemmin. Elikkä sain nyt haltuuni lopultakin Slender to Arrival -pelin. Ja mä nyt en ois koittanut, että toimiiks tää. Mut noin niin, mä en ehtinyt ennen läppävikaa tätä testailemaan, niin kuin oli oikeastaan tarkoitus, mut ei se loppupelissä mitään, koska tää on varmaan ihan yhtä hyvä ilmankin sitä. Tässä mukaan sitten auta, kun ruvetaan pelailemaan vaan ja katsotaan, että kuinka pahasti tullaan kuolemaan. Jaa, sitä mä olen näköjään Volvo 8,5-kaani ulos tieltä. Ollut siis näköjään helvetin paskakuusta. Grafiikat on tosiaan muuten paljon paremmat kuin Hauntissa, jota en tosin kerran koskaan paljon pelaamaan, mutta... Okei. Lahjakas säveltäjäpoika on tällainen siis... tehnyt. Okei. No niin, tää tulee pimeää. No onneksi me löydämme talon. Ja voimme todeta olevamme kutessa. Aha, siellä on uusi auto. Voimme varastaa sen lähteä. Ja siellä on ystävästämme piirretty kuva. Tässä on tosiaan käyttöä paljon ymmärtääkseni samaa kuin Marble Hornetsin. Mä en kyllä ketään pikku. Mä vaan odotan, että näiden vittu ovien takaa tulee se mörkö sille. Koska mä menetän toimintakykyyn pelästyessäni. Oh, cigarillos. Skavi. Oi että. Se mitä satun tietämään on se, että Slenderman harvemmin availee ovia, se vaan vittu se on niissä. Mutta jos tässä on käytetty Tutiaakin hahmoa tai fysiikkaa, niin se hahmo pystyy periaatteessa ihan mihin hyvänsä. Ja sitä mä tässä enemmän pelkäänkin. No, mutta ihan varma just tässä. Jaha. Ei, ehdottomasti ei. Vittu, siellä se nyt sit oli jo. Sitäkään paskaa. Joo, en mä... No vittu, en halua enää pelata. Oikeesti. Siinä on nuo avaimet. Tän jälkeen ei tule semmonen kuolema, että... Vittu, jes. En mä haluu tonne! En mä haluu kuolla! Oikeesti! Joo. Ystävällämme on ollut persoonallisuusongelmia. Hän on piirrellyt seinillensä. Mutta kun katsomme tänne, niin emmekö me näe sen vanhan karvan ihan vittu juuri jossain täällä sana. No siinä on vittu se sana. Enkä meen metsään. Noniin, ja se tulee vittu aivan varmasti tuolta ovelta, että juu, kumata tämän lapun tästä. Näin. To the woods we go. Ei vittu nyt, jumalauta! Mä en halua enää, voi... Ei saatanan saatana! Haistakaa vittu kaikki. Ota sykearvot. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. 200. Kamerasta loppuisi akku, niin pelataan nyt sit loppuaika ilman feissiä. We will wait for you no more. Control has been taken away from you. To the start, this has been a game for us. Not anymore. I'm coming for you. You will lead me to the Ark. Nyt oikeesti haista vittu. Slenderman, Slenderman. Facebook huutaa, tuli viesti tänne. Can you swim? Move your ass. Joo, en avattu ovea. En halua! Koska... se niinku raiskaa mut välittömästi, kun menen tosta ovesta. Out we go. Joku juoksee mun perässä. Haistattu. On mukava kuulla, kun joku juoksee perässä. Enkä varmasti käy niin paljon liikaa tuolla alataan katsomaan, että mikä se lähtee. Miten tää liikutaan? Miten tää kuollaan? Kuinka nopeasti Mr. Slenderman suvaitsee haistautua? Haista vittu! Mukava metsäkävely yöllä. On aina turvallista. Asuntojen ympärillä on pitkäkävisiä miehiä, joilla on penetraatio voi. Ei kai... eikö mä vittu? Sen sitten takaisin. Voi jumalauta. Hei, eikö se tää olisi hyvä chanssi lopettaa? Ihan vitun pressa. Another mess. Samoja lappuja kuin vittu sinne. Hei, peisi. Ja kuumottavaa paskaa! Se on hyvä, ettei mun tarvitse hengästyä, kun sä hengästyt, saatana paska. Aha. Ja kun on ottanut valot päälle kohti, ne akki. Ihan vaan. Selvä! Haista vittu. Moikka. Ai sinä olet siellä. Sä olet oikein mukava näköjä. Tut mä en jaksa. Mä menen kattomisessa. Niin sisään menit. Are you there? Are you there? Oot se joku banaanimestari? Mä vaan odotan, että Slender tappaa, mutta en mä oikeesti jaksa. Tuu nyt jo oikein, ettei voi riitä koneen kiintolevyyn ihan kaikkeen. Oh, there you are.
Koitapa tulla tänne. Sä osaat tulla tänne. Sä olet siellä. Kiitos, tämä oli tässä. Arrival tuli testattua. Pelataan taas joskus. Nyt se on. Moi moi.